ääneen luettua Wikipediaa Dave Lindholm. Dave Isokynä Lindholm, oikealta nimeltään Ralph Henrik Lindholm, syntyi 31. maaliskuuta 1952 Helsingissä. On suomalainen kitaristi ja lauluntekijä, joka on oman pitkän uransa lisäksi esiintynyt monien muiden nimekkäiden artistien kanssa. Helsinkiläinen Dave muutti Tampereelle 1980-luvun alussa. Lindholm on äänittänyt suuren määrän sekä suomeksi että englanniksi. Lindholmin tunnetuimpia kappaleita ovat Pieni ja hento ote, Jatsikansa tulee, Sitähän se kaikki on, Kaikki menee seinään, Joo mä rakastan sua ja Anna kitaran laulaa vaan. Vaiheet. Dave Lindholmin ensimmäinen levittänyt yhtiö oli Ferris, joka julkaisi ainoaksi jääneen albuminsa 1971 Love Recordsille. Dave Lindholm vei laulujaan talvella 1971-72 Love Recordsiin nimellä Great Ben Lee. Levyöyhtiö taivutteli hänet muuttamaan taiteilijan nimensä Isokynäksi, joka on pysynyt muusikon liikanimenä näihin päiviin asti. Ensimmäistä albumista Isokynä Lindholm ja Sirkus, varsinkin jälkimmäistä pidetään suomirokin klassikkona. Vuonna 1975 Lindholm perusti yhtyeen Rock and Roll Band, jossa hän lauloi englanniksi. Tämä kokoonpano jäi lyhytaikaiseksi. Vuonna 1979 Lindholm julkaisi soloalbuminsa Vanha et uusi romanssi. Vielä samana vuonna hän perusti Ari Vaahteran kanssa Blue Sounds -kokoonpanon, joka levitti klassikkolevynä pidetyn englanninkielisen rock-albumin Black. Like julkaisi vuonna 2001 kirjan Dave Lindholm levytyksiä 30 vuotta, josta käydään läpi Lindholmin siihenastinen levytysura hänen ja muiden kertomana. Kirjan teki Lamppu Laamanen. Kesän 2006 aikana Lindholm kasasi kokoonpanon, johon kuuluvat Dave Lindholm laulu ja kitarat, Maria Hänninen laulu ja basso, Sir Lambard kitara, Anssi Nykänen rummut. Kokoonpanon esitti keikoillaan Lindholmin uran tunnetuimpia englanninkielisiä lauluja, esimerkiksi I'm Gonna Roll the World. Kiertueelta äänitettiin live-albumi, joka ilmestyi marraskuussa 2006. Albumin äänitykset ovat Tavastialta 28.6.2006 ja Kesäkaivarin konsertista 17.7.2006. Albumin nimenä on Dave Lindholm in English. Vuonna 2006 Lindholm sai säveltaiteen valtionpalkinnon pitkästä ja tinkimättömästä urastaan. Tällöin tuli kuluneeksi 35 vuotta Lindholmin ensilevytyksestä. Vuonna 2009 hän sai Juha Vainio-palkinnon. Vuoden 2011 Emma-gaalassa Lindholm sai erikoisemman. Häntä luonnehdittiin näin: aito bluesmies, suomalaisen bluesin ja rockin peruskallio. Vuonna 2012 Lindholm julkaisi 3 levyä, 2 Dave L.B. Inventive -yhtyeen kanssa ja 1 veljensä Kalle Lindholmin kanssa. 2013 hän julkaisi suomenkielisen levyn 4 vuoden tauon jälkeen. Ken elää, ken näkee, Ken B. Diskografia. Soloalbumit. Isokynä Lindholm 1972. Sirkus 1973. Isokynä et Orpheus musiikkia 74. Isokynä et Orpheus Lillan 1974.
Fiandango 75, Kenen laulu 77, kokoelma. Vanha ja uusi romanssi 79, Aino 82, Huoneet 6 ja 14 83, Kuutamolla 83, Moderni hiljainen musiikki 85, Sissi 87, Jose Blues 88, Sillalla 90, Sisar 91, Kerran 92, Kissatanssit 92, LLL 93, Valmista kamaa 96, Just 98, Punainen 98, Valkoinen et 99, Luuttujengi tulee 2001, Lähes 50, kokoelma 2002, D&D 2006, Dave Lindholm in English 2006, Live, Tave Lindholm et Jarmo Saitajoki, Nuo mainioit miehet, soivine koneineen 2007, Lahti 2009, Tave Lindholm et Otto Donner, More than 123 2010, Kalle ja Dave Lindholm, The Blue CD 2012, Ken elää, ken näkee, ken be 2013. EP:t ja minialbumit Dave Lindholm et Antero Jakola, Crazy Moon 80, Dave Lindholm et Pepe Ahlqvist, Stunning Episodes 2000, Rytmilehden kustantama CD, DVDt, Dave Lindholm et Otto Donner, Pieni ja hento ote 2008, muut albumit, Juisi Remu Dave Live 2008, Singlet, Isokynä Lindholm, Rockkukko, Tää on mun rock'n'roll, Love Records 2000, LRS 2029.